sitten sieltä kiekko. No niin, tervetuloa tähän jääkiekkopeliin. Miten sieltä ottaa kiekko vastustajatta kiekko pois ja sitten sieltä ottaa Chicago Blackhawks ottaa kiekon. Chicago ottaa kiekon ja sieltä se menee ohi se menee. Sitten Chicago ottaa taas kiekon ja sitten Toronto. SL Salt Lake Linens ottaa. Chicago ottaa voittoa. Chicago ottaa kiekkoa ja vetää sieltä Saltis Linens torjuu veskariin. Chicago ottaa. Menee omaa puolellaan sieltä. Menee keskellä luuteen. Ja taklaa. Salts. Chicago veskari torjuu. Blackhawks torjuu. Chicago ottaa kiekon. Chicago. Sieltä syöttää. Menee ohi. Taklaa. Sieltä se vetää vai se menee ohi. Mennään. Siinä tulee jäähy. Chicago ottaa voittoni. Sieltä se taklataan. Sieltä meneekö se? Ei se mene tolppana siellä. Ja siitä se peittää veskari. Ja taas Saltis vielä Chicago keskalotuissa sieltä. Sieltä ottaa käsiä ja se menee. Veskari ottaa kiekkon. Ottaako se? Se syöttää. No se menee väärään joukkueeseen. Keskialoituksesta alivoima YV maali tyhjään maaliin. Ja siinä se tulee Chicago ottaa Salt Lakes. Sieltä taklaa. Chicago. Salt Lakes ottaa. Salt Lakes syöttelee. Sieltä se syötellään. Sieltä mitä? Meneekö se? Ei se mene ohi, se torjuu sieltä Salt Lakesin veskari. Salt Lake, se on siellä maalissa. Keskialoituksen Salt Lakes ottaa. Ottaa sieltä. Ne taklaa. Chicago menee. Chicago oli yksin läpi ja se torjuu. Salt Lakes veskari torjuu.
Tulee taklaus. Chicago. 7, 6. Pari sekuntia vielä ehtiks jo? No sieltä se erää eka erä loppuu yhdessä. Pari 20 minaa. Loppunut erää. Chicago vetää sen maaliin sinne sen sieltä ottaa aloitus, Salty Lakes ottaa. Salty Lakes on vielä kiekaudus. Chicago. Blackhawks. Blackhawks menee tolppia, kun menee tolppaa. Se on vielä Salty Lakes. Ja sieltä vielä 3 kertaa vielä vetoa sieltä. Tuleeks pitkää ja ei tule. Sieltä syöttää vahingossa väärään joukkueeseen. Sieltä syöt vetää. Blackhawks. Sieltä taklaa. Salty Lakes. Salty Lakes ottaa. Kiekko taklataan. Näkee aika rajo taklausta. Kiekko puretaan. Sieltä menee. Ja sieltä se menee ja sieltä se tulee. Tolppa! Salty Lakes menee tolppa, kiekko menee tolpalle. Siitä. Upea. Chicago ottaa. Sieltä Salty Lakes ottaa. Salty Lakes vetää ohi. Sieltä melkein. Sieltä väkikaille vetää sitten Chicago ottaa. Chicago. Siitä tulee 2 minuuttia rangaistus.
Chicago vetää. Ottaa. Siitä ottaa se. Chicago. Siellä on valmiina vetä vaintoimeri. Ja siitä se menee ohi. Sitten taklataan. Väkivaltaa vähän. Siitä se vetojana menee. Sieltä yleksi. Sieltä yleksi on toi Chicago puolelle. Chicago. Chicago ottaa. Chicago vetää. Sitten se syöttää. Laskari syöttää. Chicago. Ei. Lakes. Sieltä yleksi ottaa. Ei, Chicago ottaa. Siitä on hieno syöttää. Siitä menee ohi ja siitä vetää. Sieltä yleksi. Sieltä yleksi oot yksi läpi ja siitä se menee ohi ja ei mene kiekkoilutus. Siitä. Taklattiin. Chicago veskari ottaa. Aika iso riski. Chicago. Chicago. Blackhawks. Mitä? Ei se menee tolppakiliseen. Katsotaan. Ja sieltä siellä on siisti veto ja hieno kikkaus. Siellä menee menee. Ja se menee myös. Ja se torjuu. Ja väkivaltaisuus. 2. Kun tulee. Short legs. Short legs. Ja sieltä taklataan. Hieno taklaus. Hoho, se on vielä Finne Cup Finals. Sieltä se tulee kot. Salt Lakes. Taklataan. Salt Lakes. Chicago. Chicago. Chicago Blackhawks. Chicago. Kato pari 7 sekuntia peliaikaa. Kakkoserää. Erä päättyy. Ja kakkoserän vedot on 25 ja sitten Salt Lakes on 14.
Täällä hallilla kaikki on tulos katsomaan tänä finaalipäivää. Ja sieltä se menee ohi ja sieltä ei mene maaliin. Sieltä se meneeks? Ei mene vieläkään. Sieltä tulee. Taklaa. Chicago. Chicago ottaa. Chicago ottaa. Sieltä se menee ja sieltä torjuu rällällä. Tuomari viheltää. Sieltä keskialoitusalla tulee. Keskialoitus tulee voittaa Chicago. Blackhawks. Blackhawks vetää, sieltä menee. Torjuu. Chicago ottaa. Tuleeks maali? Ei, se blokataan. Ja sieltä on vielä toinen torjunta, hieno torjunta. Ja sieltä se taklataan ihan helkkariin iso taklaus. Sieltä taas taklataan. Ja sit on yksi läpi, nyt on yksi läpi. Ja sieltä se torjuu. Chicago veskari torjuu. Ja Chicago veskari torjuu, sieltä menee. Tykätään pois veskari. Ja sieltä tulee 1, 2 v1, 2, 2, 1, 1 v1. Ja 5, 5 tulee. Chicago keskialoituksen. Chicago Blackhawks ottaa kiekon ja sieltä se torjuu. Sieltä on hieno paikka, se ei vetänyt. Nyt on paikka. Taklaa, vetää. Syöttää. Taklaus. Hieno taklaus. Nyt tuli hieno taklaus sieltä. Veto. Syöttö jää. Sieltä syöttö veskarille. Pitkä syöttö. Siellä tulee paitsio. Ei väkivalta. Tulee yksi läpi. Sieltä se mennään ohi. Sieltä taklaa. Väkivaltaisuus taklaa. Sieltä tulee syöttö katkoo. Sieltä yksi läpi ja sieltä. Sieltä se tulee. Chicago Blackhawks ottaa kiekon ja sieltä menee ohi. Se menee ohi. Chicago on sieltä. Chicago on taistelee. Sieltä hieno taklaus. Taklaus tulee. Chicago ottaa. On 3 sekkaa. Sieltä jo lukuita on. Salt Lakesillä on lukuitua ja pitkä kiekko. No niin. Kyllä tuossa Lakesi tuossa. Sieltä tulee väkivalta poikkaa. Chicago on hyvä
Hyökkäys! Hyökkäys sieltä! Sieltä tulee! 2 minuuttia toi leiksit veskarit peittää. Ja sieltä tulee aloitus sieltä. Ja sieltä tulee leikkeri. Sitä kun vetää maali leikkeri. Ja sieltä Chicago. Sieltä. Ja sitten sieltä tasoitus. Maaliin. Sieltä menee Chicago vetää maaliin. Sieltä Chicago ottaa. Tuleeks 8. maali? Ei, se menee ohi. Ja sieltä se tulee. Ei se tulee. Sieltä se menee ohi. Schaltis. Schaltis ottaa. Taklaa. Chicago ottaa. Chicagolla on hieno haltuus. Sieltä se tulee. Kyllä sieltä menee se ohi. 20 sekkaa jäljellä sieltä. Sieltä. Chicago ottaa kiekon hautuaan sieltä. Se menee sieltä. Se peittää sieltä hienosti. Ja 4 sekuntia peliaikaa ja timeout tulee taas. Sieltä se tulee 4-3. Voitto kotiin. Chicago Blackhawks voittaa. Chicago vielä Schaltis. Leiksejä. Finaalipäivä. Ja hyvää päivää iltaa ja hyvää päivää jatkoa.